Moikka kaikki Terästroika-ystävät. Nyt on isoja uutisia. Uudenmaan kokoomuksen piirikokous valitsi mut just ehdolle seuraaviin eduskuntavaaleihin, eli ensi vuoden 2-3 eduskuntavaaleihin. Ja sen pidemmittä puheitta kiitos teille kaikille tuesta jo tähän asti. Tää on iso virstanpylväs, mutta työtä on vielä paljon jäljellä. Ja nyt onkin oivallinen tilaisuus käydä teresamalahti.fi:ssä heittämässä mailiosoite postituslistalle. Sieltä tulee pyyntöjä vaalitiimiin ja muutakin infoa. Ja tietenkin kannattaa laittaa muutama pennonen säästöön. Vaalikampanjaan tarvitaan myös rahaa ja arvostaisin, jos pystytte myös rahallisesti tulevaisuudessa tukemaan. Mutta kaikki muukin apu on tervetullutta vaalitiimiin. Some ja tykkäykset, kommentit, kaikki muu tsemppi ja tietenkin ennen kaikkea kritiikki. Sen pidemmittä puhetta. Me palataan tässä piakkoon asialle. Se on moro.